arvovaltainen ja asian päällä oleva puhujakunta. Nina Elomaa SOK:sta tai S-ryhmästä, Juha Hakkarainen Finnsilvasta ja Hanna-Leena Tevä Tapiosta. Kaikilla on omat roolinsa ollut ja ennen kuin mennään varsinaiseen asiaan, niin muutama käytännön kommentti. Tämä nauhoitetaan ja on sitten myöhemmin näkyvissä tuolla maanomistajaliitto.fi-sivustolla. Siellä pystyy myös näppärästi liittymään Maanomistajien liiton jäseneksi, jos sitä ei vielä ole. Pidetään kamerat ja mikrofonit kiinni, säästetään kaistaa sen verran puhujille, että he näkyy. Ja sitten otetaan jokaisen puheenvuoron jälkeen pari kysymystä ja kommentteja, jos niitä on tullut, mutta sitten keskustelun tai esiintyjien kaikkien kolmen puhuttua, niin otetaan sitten laajempi yleiskeskustelu. Tämä on varmaan kaikille selvää ja voisi tässä nyt alustukseksi sen verran johdatella, että niin kuin osallistujakunnan runsaudestakin näkee sen, että tämähän on kiinnostava aihe moneltakin näkökulmalta. Ihmiset ja organisaatiot haluaa tehdä luontotekoja, auttaa ympäristöä eteenpäin ja jotkut haluaa myös kompensoida omaa vaikutustaan ja pyrkiä sitten luontopositiivisuuteen. Erilaiset rahoitusmallit ja toimintamallit on tällä hetkellä hakusessa. Suomessa on hyviä esimerkkejä julkistalouden puolelta Metso-ohjelmasta esimerkiksi, joka on luonnonarvokauppaa. Sitten huonompia kokemuksia on hiilensidontapuolella, mikä suurista odotuksista huolimatta ei oikein lähtenyt liikkeelle. Nyt luonnonarvokauppa hakee muotoonsa ja suhtaudumme siihen erittäin myönteisesti. Ja Maanomistajien liitto tekee sillä puolella paljon työtä, niin kuin moni muukin taho, että saataisiin nämä markkinat nyt kunnolla liikkeelle. Yksi tämmöinen hyvin näkyvä hahmo tällä sektorilla on ollut Finnsilvan toimitusjohtaja Juha Hakkarainen ja oikeastaan pitemmittä puheitta, niin päästämme Juhan irti. Juha, ole hyvä ja kerro tästä keissistä. Kiitos Kimmo ja hyvää iltapäivää kaikille linjoilla olijoille. Mulla on tuossa pari slaidia. Laitan ilmeisesti on näkyvissä. Noin. Eli luonnonarvokaupan pilottihanke Pielavedellä. Ja niin kuin tuossa jo Kimmon alustuksessa kävi selville, niin nimenomaan tämä pilottihanke, ja mä nyt lähestyn tätä Finnsilvan näkökulmasta pilottina. Ja tämä kohde, mikä löytyi yhteistyössä, me Finnsilva jo lähti vuosi sitten varautumaan, me haettiin tällaisia omasta portfoliostamme kohteita, jotka meidän mielestämme ovat soveltuvia ennallistamiseen, soveltuvia luonnonarvokauppaan. Ja tämä oli sitten yksi niistä, mikä sitten neuvotteluissa ostajan kanssa katsottiin, että tämä soveltuu myös heidän näkökulmasta hyvin. Ja tämä oli 60-luvulla ojitettu suo, noin reilu 12 hehtaaria Pielavedellä. Ja käytännössä se on tuossa yläkuvassa, tuossa ilmakuvassa, niin tuon uittokanavan ja tuon puron kautta joen väliin jäävä avosuoalue, joka rajautuu tuollaiseen kivennäismaaharjanteeseen. Ja projektissa lähtökohta oli se, että Finnsilva tuottaa luontoarvoja, S-ryhmä ostaa niitä ja siinä on välittäjäorganisaationa Tapio ja Lähitapiola. Ja projekti meni, ja kun tämä oli pilottiprojekti, tässä testattiin näitä olemassa olevia malleja, eli käytännössä tämän Boost-hankkeen
Jyväskylän yliopiston hankkeen tuottamia luonnonarvohehtaari laskelmamallia ja myös sopimusmallia hyödynnettiin sitten tässä meidän projektissa. Ja tietysti tässä nyt se ero ekologiseen kompensaatioon, niin tämä nyt markkinaehtoista luonnonarvojen kauppaa, tässä ei hyvitetty mitään tiettyä luontohaittaa, että jossakin tapahtuu luontohaitta, joka sitten hyvitetään jollain tekemisellä, vaan tämä oli nyt, että tuotetaan lisäisyyttä ja joku ostaa sitä lisäisyyttä. Ja kun tämä oli pilotti, niin tässä käytiin koko tämä prosessi varsin huolellisesti läpi, mitä siinä pitää ja millä tavalla se pitää viedä eteenpäin. Eli siinä kohteen taloudellinen arvo ja ekologinen nykytila määritettiin, sitten luonnonarvoja lisäävät toimenpiteiden suunnittelu ja toteutus ja sitten tuotettujen luontoarvojen laskenta, viranomaisvarmennus, eli tavallaan koko se konsepti läpi. Ja nyt tämän mallin mukaan, meidän käsityksen mukaan, tämä oli ensimmäinen luonnonarvokauppa ja tietysti se iso asia, että varmaan osallistuvien organisaation sisäinen osaaminen karttui valtavasti ja kun tämä oli pilotti, niin tästä nyt on sitten viestitty ja kerrottu ja ajatuksena, että tällä saataisiin potkittua tätä markkinaa ja tekemistä eteenpäin. Ja positiivista on, että asialle riittää kiinnostusta. Ja hyvänä esimerkkinä nyt se, kun tuolla yläkuvassa, tuossa ilmakuvassa, se on täysin puutonta avosuota ja 60 vuotta ojituksesta, niin sitten on saatu aikaan alakuvan näköistä alakuvan näköistä metsää, eli siihen mihin alun perin pyrittiin, niin siihen ei ollut päästy epäonnistuttu ja edessä ennallistaminen takaisin kohti luonnontilaa. Ja tässä näkyy vielä sitten se pilottikohteen puusto, eli käytännössä noin kuviot 12-12b, missä on sinertävää, eli tarkoittaa, että siellä on puuston pituus on alhainen ja puuston määrä on erittäin vähäinen. Eli ton näköinen kokonaisuus, mistä lähdettiin liikkeelle, ja tavoite on saada sitten se, että ne luontoarvot paranee ja päästään pitkällä aikavälillä kohti sitä luonnontilaa, mistä aikanaan on lähdetty liikkeelle. Projekti eteneminen, mitä siinä tehtiin, eli valmistelu käynnistettiin ja neuvottelu viime syksynä tai oikeastaan jo osittain keväällä, kesällä. Sitten me teimme Tapion kanssa sopimuksen välittäjäorganisaation palveluista, laadittiin ennallistamissuunnitelma ja hyvityssuunnitelma. Sitten juuri ennen joulua S-ryhmän kanssa teimme sopimuksen tästä luontoarvokaupasta, näiden luontoarvohehtaareiden myymisestä. Projektista, tästä ennallistamissuunnitelmasta lähti lupa- ja valvontavirastolle lausuntopyyntö, samoin lausuntopyyntö hyvityssuunnitelmasta. Metsäkeskuksen kanssa tässä matkan varrella konsultointiin, että kuinka ja miten tämän kanssa toimitaan. Ja nyt tultiin sellaiseen sitten, että kun ennallistamissuunnitelma on hyväksytty, niin lähdetään hyväksytty suunnitelma tiedoksi Metsäkeskukseen, koska sieltä tullaan poistamaan, ja Metsäkeskus siinä mielessä, koska sieltä tullaan poistamaan puustoa. Tammikuussa valittiin urakoitsija noille ennallistamistoimenpiteille. Luonnonhoidolliset hakkuut tullaan tekemään nyt helmi-maaliskuun vaihteessa ja ennallistaminen sitten syyskesällä alkusyksystä 2026. Ja sen jälkeen kun projekti on valmis, niin vielä LVV:n varmennus niin, että se ennallistaminen on onnistunut ja se on toteutettu sen suunnitelman mukaisesti. Kun tämä oli pilotti, niin meilläkin painopiste oli siinä nimenomaan tässä pilotoinnissa, järjestelmän rakentamisessa ja ei niinkään, että olisi ollut meille tavallaan tämmöinen merkittävä tulolähde, totta kai pientä tulovirtaa, pientä kassavirtaa, mutta se iso asia, että saatiin onnistunut pilotti aikaiseksi, että miten näitä pitää tehdä, miten näitä pitää viedä eteenpäin, miten näiden kanssa pitää toimia. Tulevaisuudessa näen ja näemme,
että tässä on, kun, en sano jos, vaan kun tämä luontoarvokauppa menee eteenpäin, niin tästä tulee yksi merkittävä työkalutekijä, jolla saadaan Suomen luonnon, metsäluonnon, vesiluonnon ekologista tilaa parannettua niin, että siinä on maanomistajalle selkeä taloudellinen insentiivi ja kannustin viedä niitä asioita eteenpäin. Kiitoksia mielenkiinnosta. Kiitokset Juha. Kättä pystyyn sitten, jos joillain on tarkentavia kysymyksiä. Mä esittäisin tuosta luonnonarvohehtaari mittayksiköstä sellaisen kysymyksen, että montako luonnonarvohehtaaria te nyt tässä tuotatte? Laita mikrofoni päälle. Tarvitse ihan niin paljon huutaa. Eli tavallaan siitä 12 hehtaarista, niin oliko se luonnonarvohehtaarien määrä, mistä lähdettiin, oliko se 4,5, jotain sellaista, sitä suuruusluokkaa. Mutta se tavallaan suoraan sen Boost-hankkeen laskelmien mukaan, eli sitä käytettiin siellä pohjalla ja ne tehtiin niin kuin by the book sen yliopiston laatiman mallin mukaisesti. Määritykset ja hyvityssuunnitelma. Paljonko te odotatte lisäisyyttä tähän? En muista. Varmaan Tapion alustuksessa tulee tarkemmat luvut. Mutta totta kai se lisäisyys on se oleellinen asia, paljonko siinä saadaan aikaan. Joo, oliko Hanna-Leenalla tuohon numeroa tarjolla? Joo, ei ole mullakaan nyt tarkkaan muistikuvaa, että siellä hyvityssuunnitelmassahan tehtiin se arvio, mikä nyt sitten täsmentyy siellä, kun se menee viraston tai tuonne viranomaisen arviointiin, että se oli täytyisi se tarkastaa sieltä vielä, mutta joo, sitä ei tarkkaan. Eipä murheita, mutta toi 4,5 kertoo sen, että aika karusta biotoopista on kuitenkin kyse. Kyllä. Joo. Jaakko Temmes, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja ja kiitos Juha esityksestä, ihan mielenkiintoinen. Siellä oli mainittu ennallistamissuunnitelma ja hyvityssuunnitelma erikseen ja minulle jäi vähän epäselväksi, että miksi niitä on 2 ja eikö olisi riittänyt ennallistamissuunnitelma, mutta sulla on varmaan tähän, miksi nämä 2 on molemmat kehissä. Ennallistamissuunnitelma on se, että mitä siellä tehdään maastossa, ja hyvityssuunnitelma on sitten nimenomaan tämä luontoarvohehtaarien laskenta ja paljonko saadaan sitä lisäisyyttä aikaan. Eli tavallaan ennallistamissuunnitelma on ihan se tekninen suunnitelma, että mitä siellä maastossa tehdään, ja sitten se hyvityssuunnitelma on sitten sen Boost-hankkeen ja tämän luontoarvohehtaari laskelmamallin mukainen laskelma. Ne varmaan olisi voinut yhdistääkin, me tehtiin ne nyt erillisenä, että se olisi ollut yksi kokonaisuus. Kiitokset Juha. Oliko vielä Juhalle kommentteja? Jos ei ollut, niin Nina, ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille. Mä kanssa tein muutaman slaidin. Mä näytän tässä meidän näkökulmaa ja meidän näkemyksiä. Ja vaikka Kimmo kielsi puhumasta taustasta, niin mun on pakko vähän taustottaa. Eli toivottavasti näkyy nyt hyvin. Niin Hyvin näkyy. Hyvä. Ehkä tämä vähän niin kuin tämä S-ryhmän niin kuin näkökulma, niin mä halusin nostaa tähän meidän luontojalanjälkilaskennan ihan sen takia, että nyt se on saatu niin kuin se virallinen loppuraporttikin siitä, että mistä tämä meidän luontojalanjälki ja se haitta muodostuu, jotta voi ymmärtää myös tätä meidän logiikkaa, että miksi me ollaan lähdetty tämmöisiä hankkeita tekemään ja miksi me ollaan tässä niin kuin kuviossa mukana sitten tässä ostajan roolissa. Niin tuossa toi näkyy aika hyvin, että se tulee suurelta osin tuolta ruoasta, eli päivittäistavarakaupan elintarvikkeista, ja sitten meillä on toiseksi suurin kategoria, missä se näkyy, on toi liikenteen käyttövoimat. Iso osa siitä
jalanjäljestä tulee tuolta Suomen ulkopuolelta, vaikka meillä on korkea kotimaisuusastekin elintarvikkeissa, niin se tulee niistä inputeista, mitä siellä sitten tarvitaan. Meidän luontohaitta riippuu siis hirveän pitkälti siitä, mitä kuluttajat kuluttaa, mitä ne kaupasta ostaa, ja sen takia niin me ollaan myös haluttu ikään kuin pitää tätä, tai ehkä perustella sitä, että miksi me lähdetään tekemään ennallistamistoimia tai tämmöisiä hankkeita, vaikka me ei pystytä sitä vältä ja vähennä rappusta tässä ensisijaisesti niin kuin käyttämään. Eli totta kai meillä on se lieventämishierarkia mielessä, eli totta kai me pyrimme välttämään niitä vaikutuksia, me pyrimme myös niitä vähentämään, ja tuossa on listattu vähän niitä keinoja, mitä me ollaan itse siihen niin kuin, kirjattu, ja sitten me pyritään tekemään niitä korjaavia toimenpiteitä. Ja tässä nyt tämä meidän ennallistamishanke täällä Pielavedellä on nyt täällä Suomessa ensimmäinen, mitä me ollaan tehty. Me ollaan tehty yhteistyöhankkeita tuolla Suomen rajojen ulkopuolella, muun muassa ekologisen käytävän rakentamista tuolla Kostarikassa banaaniviljelmillä, mutta haluamme toki niin kuin, vaikuttaa siihen, että myös täällä Suomessa näitä hankkeita tapahtuu. No minkä takia me puhutaan suosta, kun me ollaan tehty myös näitä niin kuin sitä luontohaitan ymmärtämistä ja ymmärtää sitä, että missä se tavallaan se haitta syntyy, niin isossa roolissa on muun muassa nämä rehevöittävät vaikutukset. Eli vaikka ei puhuta ekologisesta kompensaatiosta ja mennä suoraan siihen, että tästä tuotteesta on aiheutunut tämän tyyppistä haittaa tai tästä toiminnasta tämän tyyppistä haittaa, niin ollaan kuitenkin haluttu löytää joku logiikka sille, että miksi me teemme tietyn tyyppisiä niin kuin hankkeita. Eli tämä on se logiikka, millä toimimme ja millä ikään kuin uskallamme tehdä näitä ennallistamiskuvioita, vaikka emme ole vielä kaikkia vaikutuksia me välttäneet emmekä vähentäneetkään, enkä usko, että sitä koskaan pystymme niin kuin täysin tekemään, että kulutustottumusten muutos on hidasta kuin mikä. Mutta toimenpiteitä olemme niin kuin löytäneet. No yleisesti näistä hankkeista mä halusin nostaa tämänkin esille. Olen tästä aikaisemminkin kyllä puhunut, mutta se, että mitä niin kuin tälleen ostajan näkökulmasta on hyvin tärkeää, niin se luontoarvoyksikön, mistä me puhutaan, niin sen pitää olla luotettava, uskottava ja varmennettu. Ja sitten sen markkinan pitää tietysti olla myös luotettava, uskottava ja hyväksytty, ehkä nyt varmennettu, vähän väärä sana tässä. Mutta että se markkina niin kuin toimii, se on meille ensiarvoisen tärkeää, koska me ostajana nähdään myös se, että tämän kuvion pitää olla sujuvaa ja sutjakkaa. Me emme voi käyttää tähän niin kuin sillä tavalla niin kuin valtavasti aikaa, ja se hyväksyntä on todella tärkeä meille ihan sen takia, että niin kuin meillä ei ole mahdollisuutta käydä sitä keskustelua sitten siitä, että onko tämä hyvä vai huono, ihan niin kuin noissa hiilikrediteissä tapahtui. Kun me mietitään niitä hankkeita, niin mitä lähempää sen parempi, eli jos se vaikutus on syntynyt lähellä, on hyvä, että se hanke on siellä lähellä. Kotimaiset hankkeet on kotimaiselle toimijalle todellakin relevantteja, mutta samalla meidän pitää huomioida myös, missä se vaikutus on syntynyt. Tämän takia myös niin kuin perusteltua pohtia sitä, että jos se banaani siellä haittalaskelmassa näkyy suurena, niin silloin ehkä meidän on relevanttia pohtia sitä, että tehdäänkö siellä banaaniviljelmillä sitten toimijoiden kanssa jotakin hankkeita. Myös sillä vaikutuksen tyypillä on merkitys. Jos vaikutus on vesistöjen rehevöityminen, on luontevaa pyrkiä toteuttamaan sellaisia hankkeita, joka vähentää sitä rehevöittävää kuormaa. Alueellisuus on aivan välttämätön, ja tässäkin hankkeessa, kun me lähdemme pohtimaan sitä, niin me kävimme myös niin kuin paikallisen alueosuuskaupan, eli tässä tapauksessa PS:n kanssa keskustelua siitä, että onko tämä järkevää, onko tämä jotain sellaista, minkä te koette hyväksi. Ja mä itse näen silleen myöskin, että nämä alueen toimijat voisivat tehdä enemmän yhteistyötä silloin, jos esimerkiksi puhutaan jostakin vaikka isommistakin kuvioista. Ja sitten mun mielestä hyvin tärkeä asia, minkä mä toivoisin, että kaikki me, jotka tässä toiminnassa ja tätä toimintaa viedään eteenpäin, niin huomioidaan on se, että julkisessakin keskustelussa niin yhtään hanketta ei pidä syyttä suotta väheksyä, koska se nakertaa sitä luottamusta näihin hankkeisiin ja koko tähän markkinaan. Eli meidän pitää olla
olla niin kuin myös kavereita kohtaan niin kuin kovin armollisia siinä, että varmasti mikään, tai se mitä tehdään ei ole täydellistä, mutta tässä ollaan ihan niin kuin aidoin, vilpittömin mielin viemässä asioita yhdessä eteenpäin. Ja se on minusta tärkeä viesti, jonka haluan kaikille sanoa. No kokemuksista ehkä, että miten mä näen, että mikä tässä pilotissa nyt on niin kuin tärkeää, niin mä näen edelleenkin sen, että jotta nämä markkinat kehittyy, niin meillä pitäisi olla Suomen tasolla yhteinen näkemys tästä luontoarvomarkkinasta. Eli se, että mitä me oikeasti halutaan tavoitella ja mihin me halutaan mennä. Kun meillä on se yhteinen näkemys, niin silloin myös tätä luottamusta syntyy. Nämä hankkeiden valmistelu ja nämä käsittelyprosessit ja toteutus vie aikaa. Ja sitä pitää kyllä mun näkemyksen mukaan kehittää kustannustehokkaammaksi. Mä ymmärrän, että me pilotoidaan, mutta se on sellainen asia, että meidän täytyy saada nämä asiat niin kuin sujumaan sutjakkaasti, jotta ne ei vie niin kuin sitä kaikkea voimaa, mikä meidän pitäisi itse asiassa niihin itse hankkeisiin laittaa. Me tarvitaan myös erilaisia hankkeita, jotta me saadaan niin kuin hintareferenssejä, eli nyt on meilläkin niin kuin varmasti tämä suo on semmoinen ja soiden ennallistaminen on semmoinen asia, mikä nousee esille ja varmasti on niin kuin meille relevantti, mutta myöskin se, että näitä erilaisia hankkeita syntyisi, olisi hyvin tärkeää. Tällä tavalla me myös saadaan niitä kokemuksia niiden eri luontotyyppien edistämisestä. Ja sitten mä nostan tärkeän asian. Meidän pitää varmistaa myös se, että se maanomistaja hyötyy tästä hankkeiden toteuttamisesta. Tämä on kuitenkin sitä työtä, mikä siellä tehdään, eli se maanomistajalle sitä hyötyä pitää tulla. Ja tämä on nyt yksi, minkä mä linkitän myös, kun mä puhun tuosta kustannustehokkuudesta. Me tarvitaan näitä pilottihankkeita. Meidän pitää pilotoida, koska näiden kautta me opitaan. Ja sitten se, mikä on tärkeää, niin me tarvitaan myös tätä yhteistyötä eri toimijoiden välillä. Ja ehkä se palaa myös tuohon niin kuin käsitykseen siitä, että mikä se yhteinen näkemys tästä luontoarvomarkkinasta on. Meidän suuntaan palaute tästä pilottihankkeesta on ollut positiivista. Mä en ole itse ainakaan saanut mitään niin kuin negatiivisia kommentteja tai huomioita, ja se on ollut niin kuin ilo tietysti huomata, että niin kuin se on ollut positiivista, miten tämä on koettu ja nähty hyvänä, että pilotoidaan. Mä näen myös, että tässä ryhmässä meillä on se ennallistamisen niin kuin tavoitehehtaarit olemassa. Me ollaan yhteisesti se tavoite asetettu ja varmasti tullaan näitä hankkeita tekemään myös niin kuin tulevaisuudessa. Että toivon ja tiedän, että tämä varmasti etenee ja hyvään suuntaan mennään. Korostan yhteistä Oy Suomi AB:n tasoista näkemystä ja toivotaan, että semmoinen niin kuin sit yhteistyössä luodaan, että tämä on se suunta, mitä tehdään ja sitä kautta yhdessä eteenpäin näiden kuvioiden kanssa. Niin tämmöiset lyhyet kommentit multa ja mielellään vastaan kysymyksiin, jos teillä on jotain kysyttävää minulta. Myöhemminkin saa kysyä. Kiitos. Niin, kiitos Niina. Tästä varmaan herätti muillakin kysyttävää, niin kättä pystyy vaan. Mulla tulee ensimmäisenä kysymyksenä mieleen, että mitä te näillä luonnonarvohehtaareilla nyt teette, kun te ette varsinaisesti kompensoi mitään, niin minkäs käyttöön nämä tuli hankittua? Vai oliko heräteostossa? Ja mikkiä päälle, kiitos. Sori, mä panin mikin kiinni. Ei se ollut heräteostos, Kimmo, mutta se on hyvä, että sä kysyt, koska se olisi voinut olla myös niin, että nyt tuli ostettua ja mitäs me niillä tehdään. Kyllä tämä liittyy siihen, että kun me tehtiin näitä uusia tavoitteita ja me ollaan tietysti myöskin tuo raportointivelvollisuudessa tulevaisuudessa, eli meidän täytyy sitä kestävyysraportointia tehdä ja päivitettiin meidän olennaisuusanalyysiä, niin kyllähän tämä biodiversiteetti siellä myös nousi. Ja sen takia myös se on relevanttia pohtia, että minkä tyyppistä tavoitetta meillä on. Ja kyllä me niin kuin sen takia asetettiin tämä tavoite, että me ennallistetaan, koska me tunnistetaan, että meillä niitä haittoja on, ja kun me tunnistetaan, että meillä on haittoja, meidän pitää jotain niille haittojen vähentämiselle myös tehdä. Toimenpiteitä on, mutta myöskin tämä ennallistaminen nousi siinä. Tämä on varmaan niin kuin S-ryhmän kannalta myös tämmöinen edelläkävijyys
teko, mitä me halutaan tehdä ja viedä näitä asioita niin kuin eteenpäin. Ja kyllä me uskotaan niin kuin näihin markkinaehtoisiin mekanismeihin ja halutaan niin kuin sitä markkinaehtoisuutta tuoda myös tähän niin kuin luontoarvokuvioon esille. Ja niin kuin tavallaan yrityksille myös niitä työkaluja sitten tehdä niitä toimia. Sen verran mä voin sanoa, että me pohdimme myös, mehän olemme olleet myös tuulivoiman rakentaja. Ja tuulivoiman rakentamisen yhteydessä meillä on niin kuin tietysti sitten myös metsää ja alueelta niin sanotusti hutkittu nurin, mutta me ei lähdetty tälle polulle ollenkaan ihan sen takia, että meillä ei ole, silloin kun niitä on rakennettu, niitä tuulivoimaloita, niin siellä ei ole tehty sen tyyppisiä arviointeja, joiden pohjalta me olisi voitu tehdä niin kuin tämmöistä kompensoivaa toimintaa. Niin sen takia myöskään siihen ei lähdetty, että me sen takia tehdään nyt tämän tyyppistä luontoarvokauppaa. Onko tässä seuraava askel sitten, kun teillä tulee rakentamishanke, niin siihen sitten ekologista kompensaatioa? Kyllä me varmasti sitäkin niin kuin arvioidaan, että miten tulevaisuudessa tapahtuu. Me pohdittiin myös tätä näkökulmaa ja katseltiin vähän sieltä historiasta myös, että mihin me rakennellaan, mutta aika vähän loppuviimein sitten meillä mitään rakentamista tapahtuu muulle kuin kaavoitetulle alueelle, että sitä ei hirveästi ole. Hotellit voi olla sellaisia, mitä tulee, mutta ei ehkä näitä niin sanotusti myymälöitä tai muita, niin ne on aika lailla kaavoitetulla alueella. Mutta arvioidaan kyllä varmaankin. Mainitsit tuossa lopussa kustannustehokkuuden. Mikä olisi paras keino nostaa sitä? No kyllä se mun mielestä on se, että meidän täytyy vaikuttaa myös siihen, että tavallaan nämä prosessit, mitä tuossa edelläkin jo kuvattiin ja mistä varmaan Hanna-Leena puhuu, niin ne pitää tulla niin kuin sutjakkaaksi. Et mä tiedän, että siellä tapahtuu aika paljonkin ja varmasti se tarkoittaa myös sitä, että siitä pitää sitten myöskin niin kuin lainsäätäjien kanssa puhua ja viranomaisten kanssa puhua, että miten me saadaan ne tehtyä sen tyyppisiksi, että ne ei tavallaan vie niin kuin sitä kaikkea voimaa ja tekemistä. Se on mun mielestä yksi semmoinen keino, mutta huomaan, että Juha nosti käden, niin hänellä on varmaan viisasta lisättävää tähän. Joo, ole hyvä Juha. Kiitos. Viisaudesta en tiedä, mutta lisättävää. Minusta oli äärettömän tärkeää, että Niina nosti tämän kustannustehokkuuden esiin. Tietysti niin kuin todettu monen kertaan, tämä oli pilottihanke ja tässä haettiin sitä prosessia ja mitä se prosessi sisältää ja kuinka se pitää pyöräyttää. Mutta siinä vaiheessa, kun tästä tulee business as usual, niin totta kai niiden prosessien pitää olla mahdollisimman kustannustehokkaita ja käyttää esimerkiksi siinä tiedonhankinnassa sitten kaukokartoitus, olemassa olevaa tietoa, kaukokartoitusvälineitä ja niin edelleen, että tavallaan se saadaan mahdollisimman, se ketju saadaan mahdollisimman kustannustehokkaaksi, selkeäksi ja lyhyeksi. Kiitos. Kiitos Juha. Päästetään oikeastaan Hanna-Leena seuraavaksi irti, mutta Niinalle pyytäisin miettimään tuossa sitten, kun Hanna-Leenan puheenvuoron päätteeksi aletaan käymään yleisempää keskustelua, niin haluatteko te ostaa luonnonarvohehtaareja vai hankkeita? Mutta muotoile siihen näpäkkä linjanveto sillä aikaa, kun Hanna-Leena ottaa puheenvuoron itselleen. Ole hyvä. Joo, kiitos Kimmo ja halusin tuohon prosessiin liittyen nyt nostaa ainakin sellaisen näkökulman, että tietysti kustannustehokkaaksi, mutta myös niin kuin se, että missä vaiheessa syntyy minkäkinlaisia kustannuksia niin kuin kellekin osapuolelle ja sitten se, että missä vaiheessa syntyy varmuus siitä, että sille löytyy lopuksi joku ostaja, eli ne luonnonarvot menevät kaupaksi, niin se on tässä myös keskeistä, että kuinka niin kuin tavallaan pitääkö niitä tavallaan kustannuksia ja pääomaa kerätä jonnekin hyllylle ja sitten syntyykö sinne epävarmuuspisteitä, että meneekö kaupaksi, niin kaikki tämmöinen niin kuin luo semmoista hitautta sinne markkinalle ja vaatii sitten toimijalta niin kuin erilaisia pääomia pistää, niin kuin esimerkiksi tämmöistä välitystoimintaa pystyy. Ja se on oikein hyvä aasinsilta tähän munkin
puheenvuoroon. Mulla tässä niinku kans muutamia kelmuja on näytettävänä ja ajattelinkin aloittaa ihan tuosta, että hetkinen, laitetaan vielä esitysmoodi päälle. Eli tämä, että mitä käytännössä siis tässä on taustalla tämä lainsäädäntömuutos meilläkin, niin kuin, ja Juha tuossa kertoi, että kuinka tässä on matka alkanut ja vuodesta 2025, niin käytännössä me Tapiossa paljon aikaisemmin jo alettiin valmistelemaan tätä hanketta ja mietittiin paljon sitä, että mitä on niin kuin ekologinen kompensaatio ja sitten tämä mahdollinen uusi lainsäädäntömuutos, mikä mahdollistaa myös sitten tämmöisen luonnonarvojen käyttämisen muihin kuin suoraan kompensaatioon, eli muihin tällaisiin luontotekoihin. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten koko tämän ketjun ja prosessin kannalta, kun sieltä jää se haittaa aiheuttava hanke pois. Niin tämä on ollut meillä sellainen merkittävä niin kuin lähtövoima ja erilaisia markkinahaastatteluita ja muita tunnusteluja on tehty, mikä sitten eteni siihen, että me lähestyttiin ensin niin kuin Finnsilvaa maanomistajana ja määriteltiin näitä kohden niin kuin vaihtoehtoja ja sitten otettiin tämä asiakas S-ryhmään oltiin sitten yhteydessä ja käytiin sitä tunnustelevaa keskustelua, että mikä näistä kohteista nyt voisi tähän tarkoitukseen sopia. Mutta käytännössä siis tästä, että ekologisen kompensaation ja luontoteon ero oli tässä meillä niin kuin lähtökohtana. Ja mitä se käytännössä sitten tällainen luontoteko niin kuin mahdollistaa, kun nythän käytännössä tuo luontotekoon liittyvä lainsäädäntö ei ole vielä voimassa, vaan se on parhaillaan valmistelussa, mutta me ollaan tässä nyt siinä mielessä hyvin etukenossa testaamassa nyt kuitenkin siihen liittyvää prosessia. Tuossa on muutamia niin kuin mahdollisuuksia, mitä siitä tulee niin laitoin ihan tuohon, että ensinnäkin, että jos ei ole riippuvuutta siitä haittaa aiheuttavasta hankkeesta, niin ei ole myöskään riippuvuutta siitä tästä haittaa aiheuttavan hankkeen aikataulusta, joka mahdollistaa sitten sen, että ne ei niin kuin, tällaisesta hankeaikataulusta tulee paljon erilaisia niin kuin edellytyksiä sille, että pitää niin kuin olla jo valmista ennen kuin voidaan niin kuin päätöksiä tehdä. Ja käytännössä niin kuin ekologisen kompensaation tapauksessa se on johtanut siihen, että ne niin kuin tuotetut luontoarvot pitäisi olla niin kuin ikään kuin hyllytavarana olemassa ja sitten niitä aletaan käyttämään sitten hyvityskohteeseen ja ikään kuin, niin kuin liian myöhäistä sitten etsiä tällaista niin kuin alusta asti sitä hyvityskohdesta siinä vaiheessa, kun hanke on kuitenkin niin kuin menossa prosessissa eteenpäin, niin nyt näissä luontoteoissa ei niin kuin tällaista suoraa riippuvuutta hankeaikatauluun ole, eli se tuo semmoista pelivaraa siihen, että miten näistä voidaan sopia ja missä vaiheessa mitäkin niin kuin toimintoja pitää tehdä ja niihin liittyviin kustannuksiin sitten sitoutua. Ja sitten ihan toi, että prosessin läpimenoaika on lyhyempi kuin ekologisessa kompensaatiossa. Sinänsä tämä luontoteko noudattaa samaa prosessia, mutta kun siellä jää sitten se viimeinen kompensaatiosuunnitelma pois, niin siinä on käytännössä 2 varmennuspistettä, mitä siellä viranomaispuolella käydään läpi. Se on niin kuin aikataulullisesti lyhyempi kuin sit koko kompensaation läpivieminen. Ja sitten erittäin merkittävää on tuo, että ostajakentän ja kohdejoukon laajeneminen nyt, kun ei tarvitse taaskaan siitä haittaa aiheuttavaa hanketta niin kuin erityisesti tähdätä, niin se mahdollistaa, että myös sitten sellaiset kohteet voisivat niin kuin soveltua tällaiseksi luontoteoksi, johon ei löydy niin kuin vastaavaa heikentävää hanketta, eli niin kuin enemmän luontotyyppejä. Tätä kautta voidaan saattaa näiden luontotekojen piiriin. Ja myös sitten ostajakenttä, että siellä voi olla niin kuin
erilaisia ostajia, erilaisia rahoittajia. Sen ei tarvitse olla niin kuin haittaa aiheuttava hanke, infrahanke, vaan niin kuin laajemmin. Ja tuohon liittyen myös se, että monet tuolla niin kuin hankepuolella, monissa hankkeissa koetaan tämä ekologinen kompensaatio sinänsä niin kuin liian monimutkaiseksi, aikaa vieväksi ja kalliiksi menettelyksi. Niin nyt kun mahdollistetaan tällainen luontoteko, niin silloin voidaan kuitenkin niin kuin tehdä jotakin, vaikka ei sitten puhuta suoraan kompensaatiosta. Ja välttämättä tosiaan ei edes tällaista haittaa tarvitse suoraan aiheuttaa. Niin nämä elementit mahdollistaa sellaisen erilaisen logiikan nyt tähän luontotekomarkkinaan ekologisen kompensaation verrattuna. Ja nyt tämä prosessi, mitä me lähdettiin käymään ja mihin me se matka aloitettiin tuolta suunnittelemalla tätä kokonaisuutta. Meillä on ollut tässä Tapio-palveluissa ja sitten meillä on ollut LähiTapiolla kehityskumppanina tässä pohtimassa tätä, että miten tämä pilotti saataisiin käyntiin. Käytännössä se valmistelutyö oli hyvin pitkä niin kuin, ennen kuin se edes tuohon varsinaiseen ykköspisteeseen, eli näihin luontotyyppien tunnistamiseen ja tämän ekologisen tilan arviointiin eteni. Mutta me haluttiin kuitenkin, tässä on nyt kuvattu 1-6 prosessin vaihetta, niin sisällyttää tähän pilottiin tämä koko ketju. Eli ihan siitä, että me etsitään ne kohteet ja me halutaan löytää myös ostaja jo mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Ja nyt me testataan tällaista mallia, missä me ollaan niin kuin käytännössä tämän koko hankkeen läpiviennistä niin kuin sovittu ja sitten lähdetään niin kuin niitä luonnonarvoja niin kuin tuottamaan. Ja se on tässä nyt niin kuin yksi tärkeimpiä ja nimenomaan tähän prosessiin liittyvää testausta, mitä tehdään. Tämän kokonaisuuden läpimenoaika on erittäin tärkeä testattava elementti, miten kauan nyt mikäkin vaihe vie, miten kauan vie tämä lupa- ja valvontaviraston lausunnot noissa kohdissa 2 ja sitten 4, sinne laitetaan hakemukset sisään. Tuleeko sieltä jotain vuodeaikarajoitteita? Nyt kun maastossa tehdään töitä, niin siellä on tietynlaisia niin kuin kantavammaa aikaan liittyviä toimenpiteitä ja sitten sellaisia, mitkä pitää tehdä sulamaan aikaan. Niin miten tämä kaikki lupa- ja valvontaviraston prosessit niin kuin sijoittuu tällaiseen. Niin tätä kaikkea me testataan ja tässä vaiheessa nyt niin kuin tähdätään tosiaan siihen ei ole tullut niin kuin viitteitä, etteikö me nyt vuoden 2026 aikana saataisiin tuohon niin kuin 6. vaiheeseen eli luontoarvojen rekisteröintiin saakka niin kuin tätä prosessia toimitettua, mutta tosiaan aikataulu on tärkeä testattava elementti. Joo, siinä oli oikeastaan niin kuin no voisin mä noista toimijarooleista vielä ehkä muutaman sanan sanoa, että mulla oli tässä tosiaan on niin kuin paljon eri osapuolia, että pääroolit on tässä nyt niin kuin tietysti, että tarvitaan näille luonnonarvoille ostaja ja sitten maanomistaja, joka tarjoaa sen kohteen tähän luonnonarvojen tuotantoon. Ja me ollaan Tapio-palveluissa nyt erittäin niin kuin kiitollisia, että tähän löytyy tällaiset niin kuin edelläkävijä ja uskallustakin vaatii nyt Finnsilvalta ja S-ryhmältä lähteä mukaan tällaiseen kokeiluhankkeeseen. Ja nämä on tosiaan nämä pääroolit, mutta muitakin tukirooleja tässä sitten tietysti on. Siellä on tosiaan luonnonarvojen suunnittelu ja ennallistamisen suunnittelu,
joissa nyt tosiaan niin kuin Juha tuossa aikaisemmin selvensi, niin tänne luonnonarvojen suunnittelu tähtää nimenomaan siihen hyvityssuunnitelman tekemiseen, ja sitten ennallistamisen suunnittelu on tämä teknisiä toimenpiteitä ja niitä varsinaisia ennallistamistöitä. Sitten siellä tarvitaan urakoitsija, joka tekee nämä ennallistamistyöt toteuttaa. Ja tosiaan niin kuin tässä kokonaisuudessa tämä välittäjän rooli, missä nyt Tapio on ollut, niin myös on sellainen, mitä tässä testataan ja mitä on nyt tarvittu. Ja laitettu vielä tuo laadunvarmentajakin tuonne, että siellä on sitten vielä virasto varmentamassa. Että tässä on niin kuin iso tuohon ketjuun, mitä aikaisemmin tuossa näytin, prosessit kohdat 1-6 siihen asti, että luonnonarvot saadaan rekisteröityä, niin siellä on paljon eri toimijoita ja näiden kaikkien välillä tarvitaan sitten tietynlaisia sopimuksia ja sopia niin kuin maksuehdoista, niin tämä on aika sellainen niin kuin monimutkainen sopimuskokonaisuus myös, ja se on ehdottomasti sellainen asia, mikä niin kuin oppina tästä niin ja jatkossa niin on, että myös nämä sopimuskäytännöt pitäisi saada mahdollisimman niin kuin selkeäksi ja niin, että siellä on niin kuin toimijoille tällaista yhden luukun ja yhden sopimuksen periaatetta voidaan tarjota, ja siinä korostuu nyt sitten tämä välittäjän rooli. Kiitokset Hanna-Leena. Kiitokset. Tämä oli tuhti tietopaketti. Minulla olisi muutama semmoinen täsmentävä kysymys. Tämä hankehan rekisteröidään julkiseen rekisteriin. Kyllä. Muodostaako se silloin rasitteen tälle alalle? Joo, eli se rekisteröidään, niin sille alueellehan tulee sitten heikentämis- ja hävittämiskielto voimaan, joka tarkoittaa sitä, että se on sitä ei pystytä sitten käyttämään niin kuin tietysti metsätalouteen tai muuhun, että se on niin kuin suojeluun verrattavissa sen rekisteröinnin seurauksena. Ja se on pysyvä? Se on pysyvä. Juha. Puheenjohtaja, toisaalta se sama heikentämiskielto on meillä jo siinä luontoarvohehtaarien kauppasopimuksessa, joka on yksityisoikeudellinen sopimus, ja siinä todetaan se heikentämiskielto, että me sitoudumme olemaan heikentämättä ja toimimaan niin, että tavallaan ne luontoarvot saadaan aikaiseksi. Ja kantaako se myös omistajanvaihdoksen yli? Se on rekisteröitävä, kyllä, se kantaa. Joo, eli sillä tavalla se on vähän niin kuin rasite sitten. Vielä kysyisin Hanna-Leena ja muutkin, että kuinka te näette viranomaisten roolin tässä koko prosessissa? Viranomaisten rooli on niin kuin merkittävä, että niitä tosiaan sitä niin kuin sanoin tuossa, että testataan tässä, että siellä on 2 varmennuspistettä, kuinka kauan ensinnäkin se vie se varmentaminen, ja sitten toisaalta, että mikä on niin kuin tavallaan se voiko sillä jotenkin vaikuttaa, että miten nämä hakemukset on tehty ja lausuntopyynnöt on tehty. Niin se on erittäin kiinnostavaa, mitä tässä nyt niin kuin testataan, ja muodostuu tämän prosessin kannalta myös merkittäväksi. Onko siinä sellaisia kohtia, mitkä julkisvalta voisi delegoida jollekin auktorisoiduille muille toimijoille? No periaatteessa siinä on niin tärkeää se, että siinä kuitenkin säilytetään niin riittävä uskottavuus ja laatutaso, jota tämä viranomainen pystyy tarjoamaan. Ja että ei käy niin, että siellä on niin erilaisia varmennuksen tarjoajia ja sitten siinä syntyy epäuskoa markkinoilla, että onko se varmennus niin minkä laatuinen. Viranomaisprosessissa on se hyvä puoli, että se on sitten niin kuin sama prosessi kaikille. Juha. Tällä hetkellä varmaan se viranomaisvarmennus on ainoa tapa päästä siihen uskottavuuteen ja varmennukseen.
mun henkilökohtainen käsitys on, että jos tai kun tämä markkina lähtee liikkeelle, menee eteenpäin, niin jossain vaiheessa tulee, voisin kuvitella, että olisin kauhean hämmästynyt, jos ei tulisi esimerkiksi kansainvälisiä sertifikaatteja, missä sertifioidaan, ja se olisi sitten tavallaan ihan samalla tavalla kuin metsäsertifioinnissa todetaan, tai jossain muussa ISO-sertifikaatissa tai jossain muussa, eli tavallaan se varmennus tulee sieltä. Mutta tässä vaiheessa niin viranomaisvarmennus on oikeastaan ainut, mitä meillä on olemassa. Kuinka kalliiksi tämä tulee viranomaispuolelta? Siihen liittyy niin kuin tietynlaisia maksuja, että se on käytännössä laskutettavana työnä se tekee, mutta myöskin yksi tällainen asia, mitä me tässä testataan, että kuinka paljon kustannuksia tästä viranomaisvarmennuksesta tulee. Liikutaanko kymmenissä tuhansissa vai tuhansissa? Ei liikuta. Me ollaan siihen nyt jonkun verran budjetoitu. Budjettiin taisi olla niin kuin alle 1 000 euroa niin kuin per varmennus, mutta tosiaan testataan. Joo. Niina, onko sulla tähän vai haluatko vastata siihen alkuperäiseen kysymykseen? Mä ehkä näen vähän sillä tavalla, että varmaan tässä alkuvaiheessa niin se varmaan tämä viranomaisvarmennus on ehkä myös tämän niin kuin uskottavuuden kannalta varmaan ihan hyvä, mutta kyllä mä uskoisin, että siinä niin kuin sitten kun se markkina menee eteenpäin, niin siellä voi olla toki muitakin varmentajia, mutta mä edelleenkin ajattelisin, että viranomaisella on sitten jonkinlainen tämmöinen valvova rooli. Kuitenkin näissä usein on se, että se sitten niin kuin säädännön valvontaa, että nyt mä ajattelen esimerkiksi muita markkinoita tuolla energiapuolella, jossa sitten Energiavirasto on esimerkiksi valvova viranomainen tiettyjen asioiden suhteen, niin kyllä mä näkisin, että semmoinen on joka tapauksessa tulevaisuudessakin tarpeellinen, kun me kuitenkin sitten hyödynnetään myös sitä, voisiko sanoa sitä lainsäädännön kehikkoa asiassa. Ja hiilensidontapuolellahan nyt jakeluvelvoitteessa niin hahmotellaan tämmöistä kanssa, että Traficom hyväksyy tietyt toimijat sitten varmentamaan nämä krediitit, ja se tuntuu ihan toimivalta mallilta. Varmentamisessa on toki se, että mun mielestä siinä on myös se, että sit jos se jää niin kuin harvojen käsiin, niin sitten se tuppaa tapahtumaan se, että se kustannus myös nousee. Eli nyt, jos me puhutaan taas siitä kustannustehokkuudesta, niin se on hyvä sellainen asia, mikä on hyvä pitää mielessä, että se ei jää vain harvojen näppeihin, niin silloin siitä voi tulla kallista. Totta tämäkin, mutta se aikaisempi kysymys oli se, että haluatteko te ostaa hankkeita vai luonnonarvohehtaareja? No kyllä me ollaan me jäin miettimäänkin tätä sun kysymystä tuossa Hanna-Leenan esityksen aikana pohdin, että mitähän se Kimmo miettii, kun se esittää tämän kysymyksen, niin lähtökohtaisesti me ollaan ostamassa luonnonarvohehtaareja, että niitä me ollaan ostamassa, ei välttämättä hankkeita. Että ei se hanke ole meille se, niin kuin jos ajattelen taas sinne pidemmälle tulevaisuuteen. Mä ehkä nostasin tuossa Hanna-Leenan esityksessä tuli hyvin esille tämä rahoituksen haaste myöskin silloin, että kun lähdetään tekemään näitä hankkeita, niin siinä joudutaan tekemään toimenpiteitä, joihin sitten liittyy tämä riski ja epävarmuus. Ja tämä on mun mielestä yksi sellainen asia, mikä tässä kuviossa pitää niin kuin taklata. Eli se, että jos siellä tehdään toimenpiteitä ennen kuin ne saadaan sinne markkinaan, niin siinä on sitten se epävarmuus, että löytyykö se ostaja. Ja tämä on mun mielestä tärkeä asia, joka meidän pitää pohtia ja taklata. Juha nyökyttelee aktiivisesti siellä. Sitten yksi semmoinen melko fundamentaalinen kysymys on se, että halutaanko me säilyttäviä vai lisäisiä kohteita? Olisiko tähän puhujalle näkemyksiä? Eli tämä, mitä nyt tehtiin, niin tämä oli lisäinen, koska siinä parannetaan sitten luonnon tilaa. Ja sitten säilyttävä olisi se, että laitetaan joku alue vaan suojeluun ja annetaan sen olla. Juha, aloita sinä. Minun mielestäni ei ole millään tavalla poissulkevia. Lähtökohta on se, että me tarvitaan erilaisia toimenpiteitä ekologisen monimuotoisuuden ja kestävyyden lisäämiseksi. Ja silloin siellä on niitä kohteita, joissa tarvitaan sitä lisäisyyttä, lisääviä toimenpiteitä.
vaikkapa virtavesien kunnostusta, suolueiden kunnostusta, mutta sitten siellä on aivan varmasti niitä kohteita, joissa tarvitaan missä säilytetään ja sitä kautta parannetaan ekologista kestävyyttä. Meillä on tällä hetkellä krooninen pula vaikkapa Metso- ja Helmi-suojelurahoituksesta, ja meillä on paljon kohteita, jotka ovat ekologisesti arvokkaita, jotka kannattaa ja pitää säilyttää. Ja mun mielestä luontoarvokauppa, nämä luontotekokohteena, ne ovat varsin relevantteja. Mun mielestä se ei ole joko tai, vaan se on sekä että. Hanna-Leena. Hanna-Leena, ole hyvä. Joo, tuolta etsin mikkinappia, niin joo, eli molempia tarvitaan tosiaan, että nyt siis tämä luonnonarvohehtaarien tuotantohan perustuu siihen, että ne ovat nimenomaan lisäisiä luonnonarvoja, ja nyt jos sitten suojellaan suojelutapauksessa, ei nyt varsinaisia lisäisiä arvoja synny, vaan enemmän on kyse niin kuin säilyttämisestä, mutta nyt jälleen kerran tämä lainmuutoshan on sellainen, joka voisi niin kuin mahdollistaa myös tämmöisten suojelujen niin kuin tuottamisen ja luonnonarvohehtaariksi laskemisen, ja sitä kautta niin kuin markkinoilla, kun sitten jatkossa muodostuu hinta näille luonnonarvohehtaareille, niin siellähän nyt hintaa määrittäviä tekijöitä, joita nyt ovat tietysti erilaiset kuluerät tässä vaiheessa, joita syntyy erityisesti täällä ennallistamistapauksissa, mutta sitten toinen elementti, mikä siellä hintaa määrittää, on kysynnän ja tarjonnan laki. Ja tämmöisen kautta myös niin kuin voi löytyä hinnoitteluelementti tämmöisille suojelutapauksille. Eli hyvin myös niin kuin kaupankäynnin kohteena mahdollistuu nämä suojelut, jotka ovat hyvin tärkeitä luonnon kannalta ja ei ehkä niin kuin kompensaatioksi nykyisillä laskumenetelmillä kovin hyvin sovi. Juha, tuliko sulla uusi käsi? Kyllä joo. Ja sitten voisi sen niin kuin jopa kyseenalaistaa, että miksi sen potentiaalisen vanhan metsän kohteena se ei tuo lisäisyyttä, jos vaihtoehto on se, että se menee teriin. Niin silloinhan se säilyttävä toimenpide tuo automaattisesti merkittävää lisäisyyttä siihen monimuotoisuuteen. Ja juuri niin kuin Hanna-Leena totesi, nämähän on yksityisoikeudellisia sopimuksia, ja se hintahan löytyy. Totta kai siellä on erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen, mutta viime kädessä se on ostajan ja myyjän välinen neuvottelutulos. Ihan niin kuin kaikessa kaupassa. Siihen Metso-malli antaa hyvät lähdöt, että mihinkä se hinta voisi sitten asettua ja millä metriikalla. Oliko Niina sulla tähän näkemyksiä? No, mä oon ehkä kanssa tällä sekä että linjalla, en niin kuin joko tai linjalla. Jos mä ajattelen yleisesti sitä, että niin kuin miksi luonnon monimuotoisuudesta puhutaan, miksi se luontokatoyrityksiä esimerkiksi niin kuin huolettaa ja mitä meidän pitäisi tehdä, niin kyllähän me niin kuin varmasti tarvitaan niitä molempia elementtejä. Me tarvitaan sitä suojeluelementtiä ja sitten me tarvitaan tätä ennallistavaa elementtiä. Mä jäin tuossa ihan pohdiskelemaan itse niin kuin esimerkiksi sitä suojelunäkökulmaa, että onko se jotain sellaista, mikä meitä voisi ostajana esimerkiksi kiinnostaa, niin täytyy pohtia vähän lisää, mutta en mä halua niin kuin sulkea sitä pois. Musta se on niin kuin molempia tarvitaan. Jos meillä on sitä suojelualan tavoitetta, pitäisi 30% saada ja me mekastetaan siellä sitten yritykset sillä 70, niin kuitenkin sitä kaikkea pitäisi jollain tavalla kohentaa sitä luonnon monimuotoisuuden huomioimista näillä kaikilla neliöillä tai hehtaareilla, niin kyllä se molempia toimii varmasti tarvitsee. Kyllä. Sitten tulee ehkä kysymys siitä justiinsa, että se suuri kysymys on se, että mistä me löydetään tähän kaikkeen raha. Ja se on se, minkä takia sitä yksityistä sektoria varmaan tähän mukaan halutaan. Tässä muille osallistujille tiedoksi, että
tässä meillä on tehokasta peliaikaa 5 minuuttia jäljellä, niin nyt jos koskaan kättä pystyyn sitten. Toi oli hyvä, Niidan, kun otit esille nämä suojelutavoitteet, niin siinähän meillä on valtavan paljon tehtävää just tämmöisellä OECM-kulmalla, mikä siinä olikaan hyvä suomennos, aina unohdan tämän muut, tai tämmöiset kevyemmän suojelun toimenpiteet, mistä meidän pitäisi jostain tepasta 20% pinta-alasta semmoisia, ja siitähän keskustelua ei juurikaan käydä, ja tämän tyyppisistä hankkeista sitten, mitkä voidaan yksityisoikeudellisesti sopia niiden käyttö vähän kevyemmäksi kuin totaalisuojelu, niin tässähän aukenisi uusia mahdollisuuksia. Oliko niin, että tämä hanke lasketaan nyt kuitenkin suojelualueeksi ja näihin velvoitteisiin mukaan, Hanna-Leena? Joo, eli tälle hankkeelle syntyy tämmöinen heikentämis- ja hävittämiskielto, joka on siis suojelu, vastaava kuin suojelu sen jälkeen, kun toimenpiteet on tehty. Joo. Johanna Lamminen kysyy tuolla, onko teillä tietämystä lain aikataulusta? Lain uudistamisen aikataulusta. Sehän on lausuntokierroksella nyt. No, kierros paraikaa menossa. Lausuntokierros taisi juuri tuossa tammikuun lopussa päättyä ja on tätä yritetty tiedustella, mutta ei ole nyt sitten tarkempaa, että muuta kuin tiedetään prosessin vaihe, mutta että kauanko se sitten kestää. Niin. Joo. Jaakolla oli kysymys. Joo, kiitos puheenjohtaja. Laitan kamerankin näyttää, että tukka on kammattu, se vähäinen tukka. Mulla täällä aika paljon muistiinpanoja, mutta poimin sieltä 2. Ensimmäinen on kommentti tähän viranomaisvarmennukseen ja siitä, että miten raskas se on ja voiko siinä olla kolmansia luotettuja osapuolia mukana. Niin hae vauhtia ympäristötukimenettelystä, missä tavallaan luotettavat tahot selvittää luontoarvot ja tekee hakemuksen ja viranomainen eli Metsäkeskus sitten myöntää. Ja jos se epäilee, että tämä on huonosti tehty, niin sitten he tietysti reagoi myöskin siihen ja mahdollisesti joutuvat sitten jopa käymään paikan päällä. En tiedä, miten usein se tapahtuu. Niin itse asiassa minusta tässä voidaan päätyä hyvin samantyyppiseen ratkaisuun, että viranomaisvarmennus, niin useimmiten se on leimanlyömistä ja siinä on luotettavia osapuolia, jotka tekee nämä luonnonarvohehtaariselvitykset, toimenpidesuunnitelmat ja niiden selvitykset. Ja sillä lailla siihen saadaan sitten tehokkuutta kyllä ihan mukavasti. Eli minusta ei voida olettaa eikä pidä olettaa, että viranomaiset menisivät metsään laskemaan luonnonarvohehtaareja, vaan kyllä 98% tapauksista pitää olla sellaisia, että joku muu ne on laskenut ja viranomainen luottaa siihen laskelmaan. Tämä oli kommentti. Sitten yksi kysymys tästä kyseisestä pilotista, niin nyt kun on 30 vuotta mennyt, niin myykö Finnsilva uudelleen sen lisäsyyden, mikä syntyy sen jälkeen, vai onko niin, että lisäsyyttä ei tällä kohteella synny 30 vuoden jälkeen? Miten tämä 30 vuoden periaate tässä menee? Haluatko Juha vastata? Siis tämä on kertaalleen myyty ja tässä on ne rajoitteet olemassa, heikentämiskielto olemassa ja me emme tätä voi myydä uudelleen. Tämä kysymys lähti vain siitä, että minulla kummittelee aina tämä 30 vuotta omissa ajatuksissa, mikä on se laskenta toimenpiteen vaikuttavuudelle, se laskenta-aika. Niin minulla on hyvin epäselvää tämä, että mitä tapahtuu 30 vuoden jälkeen ja mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Tämä liittyy varmaan siihen aikaisempaan keskusteluun, että tästä muodostuu ikään kuin rasite. Ja sitten jos se on rekisteröity, nämä luonnonarvothan on nyt rekisteröity, onko ne S-ryhmän nimellä vai Finnsilvan nimellä? Tai tulevat rekisteröitymään, vai onko ne siellä jo?
Tämä rekisteröinti on yksi sellainen, mitä me testataan nyt tämän pilotin aikana. Ja S-ryhmähän on tässä ostajana, jolloin ne luonnonarvojen omistajaksi silloin rekisteröityy S-ryhmä. Joo, ja Finsilva on ikään kuin palvelun tuottaja tässä sitten. Maanomistus säilyy silloin Finsilvalla, maanomistus ei muutu, mutta luontoarvot siirtyvät S-ryhmälle. Kyllä. Tässä tuo oli hyvä Niinalla tähän loppupuheenvuoroksi, voisi sanoa sen, kun sulla oli näitä opittuja asioita tuossa listattuna, ja yksi oli tämä väheksymisen välttäminen, että kaikki toimenpiteet on tärkeitä, ja tämähän olisi hyvä muistaa, ja eikä alistua siihen viherpesusyytösten pelkoon, että aina kannattaa hyvää tehdä, ja ottaa sitten, jos näitä ruskopesijöitä on liikkeellä, niin ottaa ne syytökset vastaan ja todeta, että olemme sentään asialle jotakin tehneet ja eteenpäin on menty tällä alalla ja parhaamme yritimme ja tämmöinen tästä tuli. Ikävää, jos ette tästä tykkää. Ja just tämmöinen hyväkin riittää ajattelu, niin epäsuomalaista kuin se oikeastaan onkin, kun mehän aina tavoitellaan täydellistä ja virheetöntä tuotosta, niin rohkeammin pitäisi sekin hyväksyä, että se täydellisyyden tavoite etääntyy kohti horisonttia, niin johonkin kohtaan on hyvä pysähtyä ja todeta, että tämmöinen hanke meillä nyt tulee ja tämä tekee hyvää meille kaikille. Kiitos Kimmo, kun sä sanot, ja mä ehkä lisään tuohon vielä sen, että meillä kaikilla on tässä myös niin kuin rooli tässä, että jos sitä jossakin kaverin hankkeessa sitä ikävää palautetta rupeaa tulemaan, niin sitä voi mennä sanomaan sen peukun nostaa pystyyn ja sanoa, että eiköhän tässä ole kuitenkin yritetty, niin me voidaan yrittää välttää sitä ettei käy niin kuin ilmaston kanssa kävi. Juha. Oikeastaan selvennyksen vuoksi tuosta, että mitä myydään ja mitä ostetaan, niin myydään luontoarvoja tai luontoarvohehtaareita. Finsilva ei myynyt kiinteistöä tai määräalaa, vaan tämä kyseinen alue on Finsilvan omistuksessa tästä eteenpäinkin. Ja sopimuksessa on sovittu, mitä siellä voidaan tehdä. Esimerkiksi retkeily, metsästys, tällaiset asiat on sallittu niin kuin tähänkin saakka. Joo, ja tämähän on merkittävä ero sitten näihin valtiollisiin toimiin, mitkä tuppaa olemaan on-off-suojelu, että siinä ei välimuotoja ole, vaan kaikki inhimillinen toiminta on rajoitettu minimiin. Tässä vaiheessa meidän aikataululliset tavoitteet on täytetty 102%. Olemme siinä onnistuneet oikein hyvin. Ja kiitän kaikkia puhujia, osapuolia tästä, että olette tehneet tärkeää työtä. Tämä on tienraivaajatyötä ja tämmöisiä pilottihankkeita varmaan nähdään jatkossakin enemmän, mutta he nyt sitten seuraa teidän avaamaan latua. Kiitokset myös kaikille muille osallistujille ja nautitaan kevät-talvihangista kohta jo. Aurinko paistaa pihalla, mennäänpä sinne. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos.